todella mahtava keli on tällä hetkellä täällä Keuruulla ja yöllä onkin ollut jo pakkasta. Lunta ei ole vielä toistaiseksi satanut, mutta alkaa autot olla vähän huuruissa, niin ajattelin, että täytyisi nyt tänään kuvata vähän tämmöistä kylmäkäynnistysvideota. Eli mä tykkään aika paljon kuvailla just tällaisen ihan perus ajoneuvon käynnistelyitä ja nyt on oikeastaan ensimmäiset pakkaset vuonna 2020 nyt syksyllä, niin ajattelin, että kuvataan nyt ensimmäinen kylmäkäynnistysvideo ja kuvataan talvella sitten seuraavat, kun on 20 astetta pakkasta, niin testataan nyt ensimmäisenä, että miten tämä 95 saappi lähtee tästä tulille. Talvi lähenee siis päivä päivältä, eli väistämättäkin kun päivät lyhenee, niin kyllä täällä alkaa yölläkin olemaan pakkasta. Ja sit kun kääntyy tuuli vielä pohjoisesta etelään puhaltamaan, niin aika äkkiä nämä autotkin alkaa kohmettumaan. Mutta tämä saappi on aina yllättävän hyvin lähtenyt käyntiin. Ja se on siinä mielessä vähän yllättävää, koska tuo on tosiaan etanolia RE85 tankissa. Ja mä kuulin juttua, kun mä tämän auton hankin, että kuulemma se lähtee vähän huonosti pakkasella käyntiin, mutta ei ole kyllä mitään ongelmaa. Tollainen mikra ei välttämättä ehkä ihan näin iloisesti lähtisi käyntiin, mutta voidaan me nyt kokeilla, että mitä mikra sanoo tällaisen ensimmäisen kunnollisen yöpakkasen jälkeen. Mikra ei nyt kovin kauaa pysynyt käynnissä, eli se otti ja sammu. Mä en tiedä, onko siellä oikein bensaa koneessa, niin mä luulen, että mä repäsen tästä kohta ton akun irti. Niin se ei sitten tyhjene, mutta tän vois kohta jättää tähän vaan seisontaan. Tai no joo, ehkä se vois ajaa tästä mökin pihasta pois. On se tässä vähän huonosti ehkä parkissa, mutta juu. Kädi tuskin lähtee käyntiin. Eli siinä on diisseli niin vähissä, että sitä ei uskalla enää laittaa käyntiin. Pitäis vähän käydä hakee talolta diisseliä ja yödä tankkiin, niin vois sitäkin sit kokeilla. Mut voitais muuten videon loppuun testata, että mitä tää siskon kromi tuumaa tällaisesta yöpakkasesta. Et katsotaan lähteeks käyntiin. Ja joo, tää pitäis varmaan tän päivän aikana viedä tonne katoksen suojaan, eli ei sitä tähän voi pidemmäksi ajaksi jättää. Testataas nyt vielä mitenkä kromi lähtee, eli avaa vaan virtalukkoa ja virra päälle. Onko virtalukko jumissa? Ei sentään. Tämä video alkaa pikkuhiljaa olemaan tässä, eli saappi ja kromi lähti hyvin käyntiin, kädistä on diiseli loppu ja no ilmeisesti mikrossakaan ei kunnolla ole bensaa, eli mä päättelisin tämän kylmäkäynnistelyvideon tähän. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, että haluatteko nähdä sitten talvella kovilla pakkasilla samaa. Todennäköisesti kromia silloin ei käytetä, kun täällä laitetaan talvisäilöön ja otetaan akku pois paikaltaan, mutta no katsotaan jos siitä saatais kenties ehkä talvella soundcheckia, tai ei soundcheckia vaan kylmäkäynnistys, mutta autoja nyt tulee ainakin käynnisteltyä, niin niistä voisi videoita kanssa tehdä. Mun mielestä on ihan hauskaa, kun toi tuulilasikin alkaa aika nopeasti sulaa ja samoin on ajovalot, mutta no mikra on vähän surullisempi tapaus. Mut joo, palataan joku päivä uuden videon merkissä asiaa ja eihän täällä veinaa mitään enää kuullakaan, kun siskon kromi pitää kauheeta ääntä. Sieltä on joku mennyt desibelikilleri ottamaan irti. Kukahan se voisi olla? Kiitti, hei.